Moi, tässä videossa mä näytän teille mun tarrakokoelman ja jos siinä on joku tarra, minkä te haluisitte, niin kommaa alas ja sit kerro, että mihin tarraan sä tradeisit sen, niin me voidaan miettiä tradei. Tässä on mun eka tarra. Tää on villakoira. Toi on koiran matolääkemainoksesta. Sitten täällä on mun seuraava tarra. Siinä lukee, ei saa häiritä. Se on akuankkatarra. Sitten meillä on taas koiran matolääkemainoksessa tämmönen pappakoira. Sitten meillä on pelottava pääkallo. Sitten täällä on kolme kukkaa on. Sitten meillä on tähti. Meillä on tähti. Tähtitarra on. Se on aika siisti. Sitten täältä löytyy yksi mun siisteimmistä tarroista. Tää on Hot Wheels tarra. Se on tommonen aika siide. Se on tommonen tosi siide. Sitten täällä on tämmönen tarra, missä toi on akuankkahaamo, mikä lukee tollai kirjoja. Se ei nyt... Alo, kamera, näillä tarkenna. Siinä akuankkahaamo lukee kirjoja. Se on hikke, hikkeankka. Mä yritän, mulla on täällä näitä samoja tarroja useampi, mä yritän skippaan. Sitten meillä on taas koiran matolääkemainoksesta tommonen matotarra. Sitten meillä on tämmönen tarra-arkki, missä on ollut joskus paljon tähtiä, mutta siinä on enää yksi tähti jäljellä tässä tarra-arkissa. Sitten meillä on täällä tämmönen lintutarra, LPS-lintutarra. Meillä on viljonkka. Siinä on viljonkka. Näin. Sitten meiltä löytyy akuankat luistelemassa tarra. Sitten tässä on kaksi tämmöistä merirosvotarraa. Siinä on toi se juttu, se laivan ratti ja sitten siinä on toi tommonen kapteenikoukun koukku. Sitten tässä on ne Ines Ankan veljen tytöt. Tarroja kaksi. Sitten siinä on kolmas veljentyty tarra. Sitten täällä on iso tarra. Tässä lukee kautta kirken ja kirjaisun. Ja sitten tässä lukee tulinen tahtonainen. Tässä on Milla Magia. Ui vittu, kamera kaatuu. Ui saatana. Oppista keikkaa. Joo. Sitten täällä on tämmönen kääktarra ja tässä lukee äkkiväärä heittäytyjä. Sitten tässä on iso tarra-arkki, tämmösiä pikkutarroja. Tämmösiä tyttötarroja, siellä on jotain kukkaa ja semmoista. Nää on tyttötarroja, mutta mulla ne on kuitenkin. Tässä on akuankka ja hylje, missä se heittää akuankan kameraa, toi hylje. Sitten meillä on akuankka tommosena semmonen tarra. Sitten meillä on Sonera tarra. Se on Sonera. Linnut tuolle paiskoo jotain, mutta ei anneta se häiritä. Sitten meillä on toinen Hot Wheels tarra. Taika siide. Sitten täällä on tämmönen Lego Ninjago tarra. Sitten meillä on 020 Sonera kotimaa tarroja. Sitten meillä on tämmönen tarra, missä akuankka ja noin näkee, kun tommonen naama tulee tuolta vuoresta. Tommonen tarra.
Sitten tässä on tämmönen tarra, missä akuankka on taikuri, taikuriankka, ja se yrittää halkaista tommosen koiran kahtia. Sitten meillä on tämmönen tarra, missä akuankka kättelee jotain jäbää, joka näyttää vihaselta, tommosen puun yli. Sitten meillä on kolme veljen tyttöä tarra. Meillä on... Tää on aika iso tarra, tää on aika laaja. Tässä tota... Tässä on tämmönen niinku... Tämmönen juhlapöytä tai tämmönen... Tämmönen pöytä, missä akuankka näyttää vihaselta. Sitten täällä on taas veljen tytytarra. Sitten meillä on tämmönen tarra, missä akuankka ajaa lujaa 60... Ei kun tiellä 66. Sitten meillä on kissan matolääkemainoksesta tämmönen kissa, milloin matolääke ei kyltti. Sitten meillä on tämmönen, missä akuankka ui tommonen juttu nenän päällä. Täällä on lisää näitä matolääketarjoja. Tässä on tämmönen urbaani tutkailijakoira matolääkemainoksesta. Oi, nyt löytyi siisti. Kattokaa millainen Hot Wheels-tarja tässä on. Siinä on Hot Wheels-tarja. Sitten täällä on vähän erilainen petsi. Meillä on tämmönen Keitin tarra. Meillä on akuankka papukaijapuvussa ottamassa kuvaa tommosesta linnusta. Tommosesta linnusta ottaa kuvaa. Sitten meillä on tämmönen tarra. Mä en tiedä mikä vittu toi on. Meillä on tämmönen Hubba Bubba paperi, kun Hubba Bubban mukana tuli tarroja. Näitä on aika paljon mulla, näitä Hubba Bubba tarroja. Sitten täällä on tämmösiä sydäntarroja, jotka on vaan täällä sisäpuolella jostain syystä. Sitten meillä on tämmönen pyöree Lego-tarra. Täällä on lisää tyttöjen tarroja, laitetaan ne pois. Täältä löytyy kaksi tähteä lisää. Semmoset tarjat. Sitten tässä on LPS-kissatarja. Sitten tässä on lisää LPS-hahmotarjoja. Tässä on tota, vittu. Tässä on LPS tämmönen iguanatarja. Sitten tässä on tämmönen tarja, mä en tiedä mikä tää on. Joku Lego-juttu kai. Sitten meillä on tämmönen itsenäinen ideanikkari, heurekatarra. Meillä on, tää on siitä yhdessä TV-ohjelmasta, minkä nimeä mä en muista, tämmöset hamsterittarja. Sitten meillä on tämmönen, kun akuankka teki tommosen veistoksen, niin siitä tarja. Sitten täällä on Hot Wheels-tarja. Sitten tässä on Iines ja Hannu tarja. Sitten täällä on akuankka tasapainottelee tommosen narun päällä tarja. Tässä on, tää on rare, tää on mustavalkoinen, missä on, tai tässä on niinku vähän värejä, ja sit siinä on mummoankka ja possu ja akuankka tarja. Sitten tässä akuankka esittää uivansa, mutta sillä on oikeesti tommonen pyörätarra. Sitten tässä on pikkumyytarra. Tässä on kolme kukkaa tarra. Täällä on lisää tyttöjen tarroja. Tossa on tämmönen soitintarra. Sitten meillä on LPS kirahvitarra. Meillä on taas tosi siisti Hot Wheels-tarja. Täällä on samanlainen Hot Wheels-tarja, mutta pienempi. Täällä on taas samanlainen Hot Wheels-tarja, mutta punaisella autolla. Sitä me nyt ei näytetä. Sitten tässä on tämmönen tarja. Jäkin taitaa olla Hot Wheels-tarja. Nää tarjat on väärinpäin.
Tässä on samanlainen Hot Wheels Tyre, mutta mustalla autolla. Sitten tässä on koiran matomainoksessa tommonen koira Tyre. Toi on taas Hot Wheels Tyre, ei näytetä niitä enempää. Meillä on toinen tämmönen pyöreä Lego, mutta tää on valkoinen. Siis toinen oli erivärinen. Meillä on tämmönen LPS-apina Tyre. Little Pet Shop Tyre, tommonen. Sitten täältä löytyy tämmönen Tyre. Ja tämmönen LPS Tyre. Sitten tosiaan täällä on tämmönen uusi Hubba Bubba Tyre. Kun näitä on aika paljon. Tommonen irvistävä äijä Tyre. Sitten täällä on tämmönen hamsteri siitä ohjelmasta Tyre. Sitten täältä löytyy, tässä on tämmönen Essu Hopo, missä lukee Lupsakka luonnonlapsi, ja siinä lukee höhö. Semmonen Tyre. Sitten tässä on Muumimamma Tyre. Sitten täällä on Viljonkan lapset Tyre. Sitten täältä löytyy tämmönen hamsteri siitä televisioshowsta Tyre. Tämmönen Hemuli Tyre. Tässä lukee myrtynyt yksinhuoltaja, pyhpah ja vielä kerran pah. Semmonen Tyre. Sitten tässä on Muumipeikko Tyre. Tässä on Killopurkki Tyre. Täällä on, tää on jännä, tässä on tämmönen tosi pieni kissa Tyre. Tarkentaiskohan se siihen? En mä tiedä, näin läheltä se ei oikein tykkää tarkentaa. Siinä on kuitenkin kissa Tyre. Sitten tässä on Lego Ninjago Tyre. Tommonen. Oh. Tässä on Iineksen lapsenlapset Tyre. Tossa on taas matomainostarjoja. Tässä on Siide Hot Wheels Tyre. Siinä lukee Hot Wheels. Sitten tässä on tämmönen Lego Ninjago ukko. Tämmönen näin. Tässä on arkki erilaisia Nalle Puh Tyrejä. Siellä on tämmösiä jouluaiheisia Nalle Puh Tyrejä arkki. Sitten oppista. Näytetään nämä arkit nyt tästä. Täällä on toinen vähän erilainen kasa Nalle Puh Tyrejä. Talviaiheisia Nalle Puh Tyrejä. Täällä on tämmönen kuva laivasta Tyre. Sitten tässä on Niiskuneiti Tyre. Täällä on tässä on tämmönen suklaakolikosta tommonen Nipsu Tyre. Tää on aika siisti. Nipsu Tyre. Sitten tossa on Veljen Tyty Tyre. Täällä on lisää näitä matomainoslääkketarjoja. Mä heitän ne tonne sivuun. Tässä on Iinekseen Veljen Tyty ja Kissa Tyre. Sitten täällä on Kallu Ankka Tyre. Kallu Ankalla on possu tossa Tyressä. Meillä on tämmönen seksilelu Tyre. Tämmönen Tyre. Tästä nyt ei mulla ei mitään hajoa, mikä toi on. Sitten tässä on tämmönen lahjapaketti Tyre. Meillä on tämmönen kukka Tyre. Meillä on toinen tämmönen. Tässä on Veljen Tyty Tyre. Meillä on Veljen Tyty ja Kissa Tyre. Meillä on tässä Veljen Tyty laulaa ja opettaa Tyre.
Meillä on tässä Veljen tyty kipeä tarja. Meillä on tässä Merirosvolaivan ruori tarja. Tämmönen Lego Ninjago-hahmo tarja. Sitten tässä on Veljen tytyt nauraa tarja. Meillä on tämmönen tarja. Mä en tiedä mikä tarja toi on. Sitten täällä on tämmönen Veljen tyty onnellinen tarja. Tässä on Veljen tyty menee kouluun tarja. Moi hökäle. Tässä on Veljen tyty on onnellinen ja juhlii tarja. Hei, voitteko mennä muualle juttelemaan, hei? Linnut, hei. Tässä on tämmönen öljylampputarja. Tässä on tämmönen Muumeenit esi-isätarja. Tuolta näytti Muumeen esi-isä. Tämmönen double-sided dildo-tarja. Tää on siisti. Tässä on kimalteleva dinosaurustarja. Mulla on toinenkin tämmönen. Se on mun koneessa kiinni se. Siinä on taas matomainostarroja. Tässä on Veljen tyty kädet ulkona tarra. Oi, hei linnut, älkää nyt oikeesti tipukka mun tarroja lattialla, hei. Please. Tässä on ankkuri tarra. Täällä on taas näitä tyttötarroja. Pistetään ne pois. Täällä on taas tämmönen ympyrätarra. Tää on vähän eri värinen kuin se edellinen. Mä en tiedä, miksi täällä on tommonen tarra. Tässä on kimalteleva perhostarra. Tääkin on vähän tyttöjen tarra. Sitten tässä on Akuankka ja veljenpojat luistelee tarra. Tämmönen, kun ne luistelee ne Akuankka ja veljenpojat. Sitten täällä on tämmönen kimalteleva lahjatarra. Joo, sit löytyy tämmönen miakkatarra, aika siisti tämmönen miakka tosiaan. Sitten tää on toinen tämmönen, tääkin on varmaan joku Lego-asetarra. Sitten täällä on tämmönen, vähän kimaltelee tämmönen merirosvotarra, siinä on kultainen tausta, niin se vähän kimaltelee. Meillä on tämmönen miakkaropellitarra, tommonen noin. Sitten tässä on tämmönen joulupukkitarra. Vesimeloonitarra. Tämmönen tarra. Tai semmonen hiuksiin laitettava semmonen. Sitten tässä on tämmönen. Mä en tiedä mikä toi on. Joku tarra se on. Sitten täällä on tämmönen, tässä on leppäkerttu ja kukkatarra. Sitten aletaan olemaan aika loppusuoralla. Tässä on tämmönen toinen ankkuritarra. Tää on vähän erilainen kuin se toinen. Meillä on kissatarra. Taas tämmönen pyöree Lego-juttu. Tai kai Lego-juttu, en ole varma. Taas tyttötarroja täällä. Sitten täällä on tämmönen koiran matolääke, menolippu madoille tarja. Kaksi tämmöstä juttua tarja. Tommonen kaksi juttua tarja. Tommosia on näytetty jo. Täällä on lisää Veljen tyty tarroja. Tää tarra on tämmönen. Tää ei ollut se, mikä mun piti näyttää. Se, mikä mun piti näyttää, katos johonkin. Tässä on tämmönen kukkatarra. Tässä on tämmönen tappitarra. Nää vikatarrat alkaa olemaan aika pieniä, niin näitä on vähän
vaikeampi käsitellä, kun nämä on täältä ihan pohjalta. Tässä on tämmönen aarrekarttatarra. Sitten tässä on tämmönen kirjatarra. Ja sitten, no tässä on lisää näitä tyttöjen tarroja. Hui, mä luulin, että kunhan ette tuu kameran päälle, kaikki on fine. Sitten tässä on 3 teekuppia tarra. Tässä on kissa näyttää pyllyä tarra. Tässä on rottatarra. Tää sopisi kaikille kelarotille. Tuossa on taas tämmönen anaalitappitarra. Tyttöjen tarroja. Sitten tässä on kimalteleva pingviinitarra. Tää on aika siisti. Tässä on Hot Wheels-tarra. Tässä on tähtitarra. Sitten tässä on veljen tyty nauraa tarra. Taas aarrekartta tarra. Tässä on kans tämmönen dildo tarra. Lisää matolääketarroja. Tässä on merirosvo papukaija tarra. Sitä aletaan olla aika pohjalla täällä. Nää tulee olla aika pieniä nämä kaikki. Siinä on kukkatarja. Veljen tyty naurahtaa ja näyttää peukaloa tarra. Mansikkatarja. Kaksi yhteen liimaantunutta tarraa. Tässä on kiiltävä sininen hevonen tarra. Kiiltävä musiikkinuotti tarra. Veljen tyty tekee tämmösen naaman tarra. Sitten tommosen mä oon näyttänyt jo. Sitten täällä on tämmönen tarra, mikä jos se olisi leikattu vähän eri tavalla, näyttää ihan LSD-lapulle. Tämmönen tarra näyttää ihan kun olisi lappu kädellä, mutta se on oikeasti tarra. En tiedä, tarviiks mun demonstroida, mutta... Tää lähtee täältä, tää on tarja. Ei oo mikään lappu. Ei pidettäis tarja koko elämässä semmosia lappuja. Meillä on tämmönen Dragon Dildo tarja. Vittu nää on pieniä. Täällä on aika monta tämmöstä LSD-lapputarjaa. Niinku, jos sä lähetät... Vittu. Lähetät kuvan tästä sun sormen päällä sun friendille. Niin, arvaako se, että on vaan aurinkotarja, vai luuleeko se, että on jotain ihan muuta? Mä nimittäin testasin tätä ja ne vaan kysy, että montako milligrammaa tossa. Vai eikö ei se ollut kyllä milligrammoissa, mitä sitä mitattiin, vaan jossain ihan muissa, mutta... Sitten täällä on tämmönen toinen veljen tyty nauraa tarra. Täällä on aika paljon näitä pieniä tytyjen tarroja, mä en tiedä miksi mä oon leikannut erikseen. Tää loppu on... Täällä on siis vieläkin näitä tarroja, mutta nämä on vaan tämmösiä pieniä tyttöjen tarroja, tommosia LSD-naurutarroja. Että tässä ei ole mitään uusia enää, että ootte nähnyt nämä kaikki. Mutta täällä on näitä pieniä tämmösiä tarroja aika paljon vielä jäljellä. Jätetään, tää on vika uniikki, minkä mä löydän. Täällä on tämmönen tarra. Mutta joo, jos tosiaan haluatte vaihtoja johonkin tarraa, haluatte tradeetteja jonkun tarjan mun tarroihin, niin laittakaa kuva siitä tarjasta ja sit mihin tarjaa haluaisitte vaihtaa sen, niin voidaan tehdä tarjan vaihto välitunnilla. Ei mulla muuta. Moro!